FM Timberi on yksityinen yritys ja me ollaan puunjalostusteollisuudessa, eli teemme tukista sahatavaraa ja sahatavaran sivutuotteita, joita käytetään energiaksi, bioenergiaksi, ja myöskin meillä on täällä Pyhännällä nyt uutena jatkojalostus, eli höyläämme sahatavaraa sitten eri muotoihin. FM Timberi myy sahatavaraa globaalisti 4 mantereelle noin 25 eri maahan. No, luottovakuutusyhtiön käyttö meille on tärkeää, koska me tehdään kauppaa ympäri maailmaa ja on tärkeää, että tämmöinen luottovakuutusyhtiö, joka on globaali, se pystyy seuraamaan meidän asiakkaiden kulloistakin taloudellista tilannetta jatkuvasti. Eli meillä yksityisellä yrityksellä ei välttämättä ole koko ajan aikaa mahdollisuutta selvittää tilanteita, kuvitellaan vaikka USAssa tai Australiassa. Se tarkoittaa sitä, että yksinkertaisesti minun osalta esimerkiksi nukun paremmin yöni yli. Näitä shokkeja tulee koko ajan tässä bisneksessä. Tähän vaikuttaa terroristihyökkäykset, sotatilat, tulivuoren purkaukset, ihan mitä tahansa. Totta kai korona on ollut iso tekijä. Muutos on jatkuvaa ja sen kanssa pitää oppia elämään. Se, mitä tämmöinen luottovakuutusyhtiö Allianz pystyy meille antamaan, on nimenomaan turvaamaan sitä saamista. Eli jos jotakin sattuisi, sitten me emme olisi aivan puilla paljailla. Se luo siihen perustoimintaan turvaa ja se turva on tärkeä. Sehän on vähän tämmöinen yrityksen perusstrateginen ja filosofinen kysymys, että onko kaikki saamiset turvattu vai ei. Ja FM Timberillä ja minun näkemys asiasta on se, että kaikki saamiset pitää olla turvattu jollakin tavalla, koska ei koskaan tiedä mitä tapahtuu.